Tässä hieno rallisunnuntain urheilut kokoava tulosruutu. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tommi Mäkisen mestaruusjuhlien lisäksi käymme läpi illan SM-liiga-ottelut, tutustumme rugbyn saloihin ja piipahdamme urheilumessuilla. Tommi Mäkinen on neljättä kertaa peräkkäin ralliautoilun maailmanmestari. Tänään Mäkinen kartalukijanaan Risto Mannisen mäki varmisti mestaruuteen riittäneen kolmannen sijaan Australian rallissa. Kauden toiseksi viimeisen MM-kisan päätöserikoiskokeet tuntuivat ymmärrettävästi tavallista pidemmiltä. Tietysti pitkiä ne oli, eihän siinä sitä voi kieltää. Kun ei ollut kiirettä sillä lailla mihinkään, että ei meidän ei tarvinnut kuin sen suuremmin repiä, että me ajeltiin tarkasti läpi vaan ja sillä siisti. Neljäs mestaruus nosti Mäkisen Juha Kankkusen rinnalle kaikkien aikojen tilastoissa, mutta tuorein voitto ei silti ole mestarin sydämessä se arvokkain. Kyllähän se varmaan se eka aina on kumminkin eka, että vaikka nyt vähän kovemman työn takana on sitten muut ollutkin, mutta on se eka aina eka esitän ehkä päässä. Jatkuvan mestaruuksien voittamisen luulisi vaikuttava jo kilpailumotivaationkin, mutta Mäkinen vakuuttaa kipinän vielä löytyvän. Kyllä, ilman muuta eihän se nyt mihinkään ole sellaisen mestaruuden myötä kadonnut. Ihan samalla lailla varmasti kuin tähänkin asti. MM-sarja saetaan vielä mestaruuden kannalta merkityksetön RAC Rally kahden viikon kuluttua. Mäkinen lähtee silti Brittein saarille voittomielessä. Kyllä siihen varmaan löytyy intoa aika hyvinkin nyt, että kyllä tuossa sen verran tuntuu noilla sen saaren miehillä oleva uho nyt päällä, että kyllä niitä vastaan on lähettävä tosissaan kyllä taistelee. Näin on, sillä voiton Australiassa vei Subarua ajava Englannin Richard Burns ja Mäkinen ylsi Mitsullaan siis kolmanneksi. Suomalaisista MM-pisteitä saivat myös Markus Grönholm ja Harri Rovanperä. MM-pisteissä Mäkinen on ennen kauden päättävää RAC-rallia tavoittamattomassa johdossa. Kakkosena oleva Ranskan Didier Auriol pääsi sentään juhlimaan Toyotan jo varmistunutta merkkimestaruutta. Niin, mikä sitten tekee Mäkisestä niin ylivoimaisen? Seuraavassa asiaa pohtivat vanhat huippukuskit. Se on tommonen suomalainen sisu ja taistelutahto ja tietysti hirveä ammattitaito ajaa autoa, että se on ihan uskomaton, että neljännen kerran peräkkäin ottaa maailmanmestaruuden. Kyllä siinä pitää olla aika lailla paikat kohdalla ja vielä hyvä auto alla kaiken lisäksi. Miten näkisit, onko viides mestaruus mahdollinen? Kyllähän Tommi ajamalla pystyy ottaa vaikka viidennen mestaruuden vielä, ei se ole siitä kiinni. Tommilla on semmoinen kyky mitä muille, että se on niinku tavallaan päätä pidempi siinä, että se ottaa opikseen joka ainoasta kisasta. Se muistaa aina, mitä on tapahtunut ja se oppii, menee huonosti tai hyvin, niin Tommi pystyy käyttämään sen tiedon ja sen kokemuksen parhaiten hyväkseen verrattuna muihin kuljettajiin ja sillä niitä mestaruuksia tulee. Hän on erittäin rauhallinen ja tommonen täsmällinen kaikissa tekemisissään ja tuntuu perehtyvän koko tuohon itse auton tekniikkaan ja sitten myöskin niin koko tämä tiimi henki on ollut hänelle pitkät ajat jo niin semmoinen tärkeä asia. Ja ne on varmasti elementtejä, joilla mennään hyvin eteenpäin. Tommi Mäkinen ja Juha Kankkunen ovat neljällä mestaruudellaan selvästi muiden kuskien yläpuolella. Kaksi kertaa tittelin ovat vallanneet Saksan Walter Röhl, Italian Massimo Biasion ja Espanjan Carlos Sainz. Suomalaiskuskit ovat hallinneet vuodesta 1979 lähtien ajettua rallin MM-sarjaa varsin selvästi. Kaikkiaan viisi suomalaista on ollut kauden päätyttyä ykkönen, ja 21 maailmanmestaruudesta suomalaiskuskit ovat nyt valloittaneet 11. Huomenta Suomi jatkaa mestaruushumussa huomisaamuna. Kello 7.10 ohjelmassa vierailee Hannu Mikkola. Iloisista rallitunnelmista vakavampiin urheiluutisiin. Kansainvälisen yleisurheiluliiton puheenjohtaja Primo Nebbiolo on menehtynyt sydänkohtaukseen. 76-vuotias Nebbiolo toimi IAAF:n puheenjohtajana 18 vuotta. Hän oli juuri aloittanut uuden nelivuotiskauden. Italialainen Nebbiolo menehtyi roomalaisessa sairaalassa, jonne hän joutui viime yönä sydänvaivojen vuoksi. Suomen Urheiluliiton toimitusjohtaja Antti Pihlakoski pitää Karlov Homenia yhtenä varten otettavista ehdokkaista Nebbiolan seuraajaksi. Homen on erittäin pidetty, erittäin hyvä johtaja ollut Euroopassa ja mikäli se on eurooppalaista äänistä kiinni, Homen on ilman muuta tuleva IAAF:n puheenjohtaja. Täytyy muistaa, että siellä on yli 150 muuta maata mukana äänestämässä ja kysymys ei pelkästään aina ole siitä, että kuka olisi tehtävään paras. Silloin myöskin on paljon kysymys alueellinen politiikka ja silloin on jännä katsoa, miten ne asetelmat menevät.
Vaikka Tommi Mäkinen onkin päivän suomalaisnimi, myös Mika Häkkinen on ollut esillä maailman lehdistössä. Häkkinen kertoi saksalaisessa Weltam Sonntag-lehdessä, että hänen vahvin haastajansa ensi kaudella on Ferraria ajava Michael Schumacher. Myös David Coulthard on paha vastus. Häkkisen mukaan tilastot tukevat mestaruuden ratkeamista ensi kaudellakin päätöskilpailussa. Painiliitto on valinnut Seppo Ylihannukselan uudeksi maajoukkueen päävalmentajaksi. Hänen vetämänsä projektin tavoitteena on pitää Suomi mitalikannassa Sydneyn ensi vuoden olympialaisissa. Jonathan Johanssonin ruuti on kuivaa Skotlannin jalkapalloliigaa hallitsevan Glasgow Rangersin paidassa. Johansson teki kauden viidennen maalinsa, kun Rangers voitti Celticin 4-2. Jääkiekon SM-liigassa Saipa sai kotonaan vastaansa Jokerit. Ottelu ensimmäisestä maalista vastasi isäntiä Pasi Mättänen ajassa 26-33. Jokerit tuli tasoihin vajaat 10 minuuttia myöhemmin Juha Virtasen osumalla. Saipa maalasi kuitenkin vielä kertaalleen ennen erätaukoa. Maalin tekijänä oli tällä kertaa Pekka Tirkkonen. 3,5 minuuttia ennen päätössummeria Jukka Tiilikainen nosti Jokerit jälleen tasoihin. Kun jatkoaikakaan ei tuonut tulosta, pisteet tasattiin maaleen 2-2. Paljonhan on puhuttu tästä tuomarilinjasta siitä, että enää ei taklata, mutta tänään oli kuitenkin aikamoista taistoa jäällä. Ja kyllä minun mielestäni ihan hyvin on joukkueet sopeutunut siihen ja kuitenkin se peli on kovaa ja on edelliskausinakin ollut niitä pelejä, joissa on pelattu vähän löysemmin. En tiedä, pitkä kausi se voi olla yksi syy, miksei aina nyt hirveätä ryminää ole, mutta tänään oli ainakin. Jokereiden tasoitusmaalin tehnyt Jukka Tiilikainen vaihtaa seuraaja maata. Hän siirtyy Tukholman AIK:hon ja pelaa ensimmäisen ottelun uudessa seurassa jo tiistaina. Tom Koivisto oli mukana sekä hyvässä että pahassa. Helsingissä IFK sai vastaansa oivaa virettä uhkuneen Jypin. Jyväskyläläiset hakivat jatkoa tappiottomien otteluiden sarjaansa. Ottelun alku tarjosi dramatiikkaa yllin kyllin, vaikka itse peli melkoista sekoilua olikin. Jypin mentyä johtoon Jämsenin maalilla seisauttaa verettämä Jere Karalahden tykki. Tuloksena Satosaarelle aivotärähdys ja maalin Sule Hätinen. Kun IFK ei pysty kylmää maalivahtia heti ohittamaan, iskee Jyp toistamiseen. Nyt asialla Pesonen ja lukemat 0-2. Kotijoukkue pystyi kaventamaan nielikäisen ensimmäisellä liigamaalilla, mutta Jyp iski avauserässä vielä kahdesti, näin taukolukemiksi 1-4 ja toisen erään IFK:n maalin Sulle haparoinen Bäckströmin tilalle Ari Ahonen. Tästä IFK saa kipinän. Zankavetsin kavennettua verkkoa venyttää Toni Mäkiaho kauden ensimmäisellään. Lasse Pirjetän tuotua IFK:n tasoihin kolmannen erän alkajaisiksi hukkaa kotijoukkue konseptinsa. Tarkka tuomarilinja ajaa punanutut jäähyylyn tielle ja Jyp rankaisee. Koivunen ylivoimalla 4-5 ja pari minuuttia myöhemmin Kalle Koskinen soittaa lopun alun kelloja vieden vieraat kahden maalin päähän. Pirjetän kavennettua 5-6 iskee yksi illan Jyp-sankareista Marko Ojanen lopulliset voittonumerot 5-7. Täytyy ihan rehellisyydessä myöntää, että on IFK joskus kovempakin täällä tullut. Mutta mekin oltiin tänään aika hyviä, että me liikuttiin ja taklattiin, vastattiin niiden aseisiin. Yhtenä Jypin voiton takeena voidaan pitää myös maalivahti Hätistä, joka torjui huikeat 43 laukausta. Sarjataulukkoon illan ottelut eivät tuoneet muutoksia. Sarjakärjessä jatkaa TPS ennen Tapparaa ja Jokereita. NHL:ssä Los Angelesin Marko Tuomanen teki viimeinä maalin tappioottelussa Philadelphia vastaan. Bostonin maalivahti Byron Duffa aloitti kautensa ottelulla Atlantaa vastaan. Bruins hallitsi ottelun alkua. Toisen erän lopussa Dave Andrejak vei isännät jo 3-1 johtoon. Päätöserässä Atlanta nousi vielä maalin päähän, mutta Andrejakin illan toinen täysosuma viimeisteli loppunumeroiksi 4-2 Bruinsille. NBA-parketeilla Portland kohtasi viime yönä Los Angeles Lakersin. Lakersin päävalmentaja Phil Jackson joutuu toteamaan tutun miehen tehon, sillä aikoinaan hänen valmennettavanaan ollut Portlandin Scotty Pippen oli ensimmäisellä jaksolla vauhdista saldo 17 pinnaa. Toisella puoliajalla Shaquille O'Neal jouduttua kahden teknisen virheen vuoksi suihkuun otti Portlandin Arvidas Sabonis homman haltuun. Sabonis mätti 11 pistettä peräkkäin, johdattaa joukkueensa neljänteen peräkkäiseen voittoon. Loppuluvut olivat 97-82. New Yorkin maraton juostiin tänään 30 kertaa. Voitto meni Kenian Joseph Chebetille, joka leikkasi maalilinjan ajassa 2.09.14. Kovakuntoisia löytyy toki muitakin. Yhteensä 6 juoksijaa alitti 2 tunnin ja 10 minuutin raja.
Vuoden suurimpiin urheilutapahtumiin lukeutuva rugbyn MM-turnaus saatiin loppuun eilen, kun Australia kukisti loppuottelussa Ranskan. Reilun kuukauden mittaiset mittelyt televisioitiin 140 maahan ja katsojia kisoilla oli 3 miljardia. Brutaalin oloinen ovalipallopeli syntyi 1800-luvulla Englannin kouluissa. Sieltä rugby luonnollisesti kulkeutui myös Englannin alusmaihin, joihin se vahvasti juurtui. Vaikka nykyään lajia pelataan kaikissa maailman kolkissa, niin lajin valtikka on säilynyt vanhoissa Englannin alusmaissa. 3 mahtimaata ovat Australia, Etelä-Afrikka sekä Uusi-Seelanti. Tälle eteläisen pallonpuoliskon kolmikolle yrittää nousevaa vastarintaa tehdä pohjoisen pallonpuoliskon viisikko, Englanti, Skotlanti, Wales, Irlanti sekä Ranska, joka jo yllätti kaikki selviytymällä MM-kisojen finaaliin pudottaen välierissä Uuden-Seelannin. Täällä kotimaassa rugby on toistaiseksi täysin lapsen kengissä, mutta tilannetta yrittää parantaa Suomen ainoa viime keväänä perustettu uusi seura, Helsinki Rugby Club. Rugbya tuntemattomalle laji voi vaikuttaa jopa barbaarimaiselta tappelemiselta, mutta todellisuudessa se on erittäin taktista urheilua. Lajin parissa toimiville rugby ei kuitenkaan ole pelkästään urheilua, vaan elämäntapa, ja useissa maissa se on jopa tärkeä osa kulttuuria. Parhaana esimerkkinä siitä toimii uusiseelantilaisten ottelua edeltävä vastustajia psyykkaava maorien rituaalitanssi haka. Yksi varma talven tulon merkki on Ski Expo-näyttely. Mitä uutuuksia tällä kertaa oli tarjolla? Siitä seuraavassa. Tämän vuoden Ski Expo-näyttelyn todellisia erikoisuuksia on tämä kabiini, joka peilaa jo tulevaisuuteen. Tämän tulee vuoden vaihteessa Millennium-juhlassa vihkimään arkkipiispa Johannes. Katsotaanpa tätä hivenen tarkemmin. Tässä on 6 hengen kondoleita, 60 ja kapasiteetti on 2000 ihmistä tunnissa. Tunturin päälle. No montas näitä on vaijerissa? Näitä on 60 kaiken kaikkiaan. Freestylin harjoitushyppynäytös ihastutti, kun asialla oli maajoukkueen mies. Mites tää vastaa talvisia olosuhteita? No onhan tää tietysti vähän erilaista, että tässä ei ole sukset jalassa, mutta tossa pystyy kuitenkin sitten harjoittelemaan niitä samoja liikkeitä, mitä talvella hypätään. Perinteinen suomalainen potkukelkkakin oli saanut uudet virtaviivaiset muodot. Jalas, niin mikä on normaali jalas, niin siihen voi laittaa tämmöisen hankijalakseen, joka kantaa paremmin. Ja maastohiihtokin kiinnosti. Olisikohan tässä ideaa koululiikuntaan? Hiihto latuu vaikka jumppasaliin. Näyttelyn yleisilme oli selvästi kansainvälistynyt. Mukana oli niin ruotsalaiset kuin norjalaisetkin, ja Itävaltaan myytiin muutenkin kuin alpeilla. Tässä olivat sunnuntain urheilut. Maailmanmestaruustunnelmissa. Hyvää illanjatkoa ja näkemiin. Näkemiin. Oh yes, in row it's really record, which is gonna be very difficult to break.